Antti, topa. Ei se sillä lailla. Se alkaa näin nyt. Se käydään ihan siellä on. Viisarikin pysyy vielä näin. Toivottavasti. Vaimolla se on katoin vanhoja kuvia. Arvoja protokolla ja otetaan ajallaan tilaisuus. Täällä on vielä tilaa tässä jakoa, niin tänne vaan rohkeasti. Ei me aloiteta ennen kuin se tulee sisäpuolelle, tulee asiasta turkasta. Tervetuloa kaikki kiinnostuneita innokkaat, jotka nyt on päässyt tälle poikkeuksellisesti lauantaina, jolloin muitakin kiireitä on, niin tähän Kankaanpään mailan lehdistötilaisuuteen, tiedotustilaisuuteen ja ajankohta ei liity meikäläisen 50-vuotispäivään mitenkään. Vaan ajankohta liittyy siihen, että tässä tilaisuudessa painopiste on miesten superin ja seuraorganisaation tiettyjen johtotehtävien julkaiseminen. Koska tällä viikolla tuo miesten superin joukko sitten ja harjoitusrinki niin lopullisesti muotoutui viimeisten sopimusten myötä. Ja mennään ensin tuohon seuraorganisaatioon, eli nyt tämä vuosi vietiin läpi vielä hyvin vahvasti talkootyöllä, eli meillä seurassa päävastuun tehtävien toteuttamisesta organisaation osalta, niin hoitivat tietyt henkilöt ilman mitään vastiketta ja työssäkäynnin ohessa, ja se ei vaan tänä päivänä, niin kun kuitenkin seuraava on superpesisjoukkue miehissä, nyt ykköspesisjoukkue naisissa ja merkittävä laaja juniorityö, niin se ei homma toimi siten jo. Ja jo viime vuonna keskusteltiin organisaation vahvistamista, ja nyt sitten tänä keväänä johtokunnan päätöksellä haettiin sitä palkkatukea toiminnanjohtajan palkkaamiseen, ja me saatiin sieltä sitten positiivinen päätös, että saadaan sen verran sieltä palkkatukea, että käytännössä työnantajan maksut pystytään maksamaan sen palkkatukea, ehkä sitten jää vähän palkkaankin, niin se tietysti helpotti tätä asiaa, joka tapauksessa asia on ollut ajankohtainen. Ja sitten toisena asiana myöskin on se, että meidän sekä tämä organisaation johto ja tietyt juoksevat asiat, niin myöskin tuo valmennuksen, sanotaanko nimenomaan valmennuskoulutuksen organisointi ja sen ammattitaidon lisääminen siellä juniorivalmennuspuolella ja sitten lajitaktiikassa myöskin seurakokonaisuutta naiset mukaan lukien, niin se tuo tarve on selkeästi lisääntynyt, jotta toimintaa voidaan kehittää. Ei voida jäädä niin sanotusti tuen makaamaan ja mennä niin kuin ennenkin, vaan toimintaa pitää pyrkiä eri osa-alueilla kehittämään. Se tuo sitten jatkuvuutta ja mahdollisuuksia entistä enemmän. Näin se on nähtävä. Ja käytännössä niin meillä toiminnanjohtajatyöt on jo tässä etätyönä aloittanut
Kemppaisen Jonne, hän on tehnyt sitä tuota Raahesta puhelimella, tietokoneella niin edelleen. Hän on käynyt asioita läpi, hän on täällä käynyt myöskin aikaisemmin, eli on jo meidän palkkalistoa, mutta tämä ajoitettiin tämä julkaisu tähän tilanteeseen. Eli Jonne on siis meidän toiminnan johtaja, hänen tehtäväkuvansa on hyvinkin laaja, siinä on myöskin merkittävä rooli tuota niin juniorivalmennuspäällikön tehtävä, joka varmaan näin avuksi vie paljonkin aikaa, että saadaan niin kontaktipinnat sinne junioripuolelle luotua ja sitten se apu sinne annettua. Ja sitten hän on myöskin tuota meidän markkinointitiimin johtaja, eli organisoi ja toimii siinä koko seuran, mutta tietysti aika painopiste on siinä miesten supervisiksen markkinoinnissa, joka myöskin vie tietysti paljon aikaa, mutta hän pystyy sitä tekemään päivisin virka-aikaan työnä, joka sitten työssä käyvillä on hankalaa ja sen takia siihen tarvittiin tuota terävyyttä. Hallinnollinen johto, niin siinä mennään asteittain niin, että minä varmasti vielä hyvin pitkälle hallinnollista johtoa sitten puheenjohtajan ominaisuudet toteutetaan, että Jonne päästetään tuohon kentälle niin kuin enemmän ja pannaan painopiste siihen. Näin se on sovittu ja hänen koulutuksensa niin liikuntaneuvoja AMK, eikö siinä valmennus ollut? Liikunnanohjaaja ja valmennus oli myöskin merkittävästi mukana siinä. Ja sitten Jonne opiskelee nyt urheilumanageriksi Vierumäen urheiluopistoa, valmistuu sieltä joulukuussa, se on nyt sitten valmistuttava. Se antaa sitten tähän markkinointiryhmän johtamiseen niin osaamispääomaa merkittävästi. Töitä on varmasti ja tuota niin vaatimustaso tietysti niin on asetettu, kun on keskusteltu, niin aika korkealle, että ensimmäisenä vuonna riittää, kun tekee vähän yli oman palkkansa, seuraavana vuonna se pitää jo tuplaa. Tämä nyt näin, mutta että kyllä siinä rahaakin merkitystä on nimenomaan tuon markkinointiryhmän johtajan ominaisuudessa. Ja sitten toinen nimitys, mihin on päädytty, eli Tomi Niskanen, niin sen verran Jonnesta, että Jonne muuttaa nyt ensi viikolla. Muuttokormat muuttaa tänne fyysisesti asumaan ja asuja on täällä tuota kaksivuotinen sopimus on tuo työsopimus. Niin tuo toinen päätoiminen työntekijä meillä on nyt sitten Tomi Niskanen. Hän ottaa tuon miesten superpesisjoukkueen päävalmentajan ja ensimmäisen tai ykköspelin johtajan roolin lisäksi niin roolia myöskin koko seuran valmennuspäällikkönä. Eli tavallaan tiiminä sitten tuota niin Jonneen kanssa vie noita valmennusasioita eteenpäin seurassa. Ja Tomihan on perheineen myöskin muuttanut tänne paikkakunnalle, eli on siis täällä tuota niin asuu ja elää täällä perheensä kanssa. Ja perheeseen on näihin aikoina tuossa uusi jäsenkin, joka tietysti jonkun verran rajoittaa ja varmaan joku isyyslomakin siinä tulee sitten tuota jonkin väliin. Eli mitä isyyslomakin saa tehdä töitä tietysti. Näin tuosta seuran tuota organisaatiokuva tehtävistä. Sitten tietysti tuo miesten superpesisjoukkue. Meillä on ollut hyvä sopimustilanne. Taikka mennään hiukan taustaan, eli nyt vuosi nousun jälkeen on pelattu, kilpailulliset tavoitteet saavutettiin, taloudellisella puolella tulee tappio jonkun verran, tilinpäätöskierrosta nähdään minkä verran. Tilanne ei ole dramaattinen, mutta tässä tilanteessa ei voida lähteä siitä, että me lähdetään peruuttaan, kyllä meidän on niin kuin pakko mennä eteenpäin ja viedä sitä tavoiteasettelua eteenpäin, että mikä meillä oli viime syksynä, että kolmessa vuodessa kamamitaleille.
tuota niin, nyt voidaan taas uusi projekti ottaa 3 vuodessa kamamestaruuteen. Tuota niin, näin näitä projekteja tehdään vuosittain. Ja se edellytti tietysti sitä, että me saadaan kilpailukykyinen joukkue tuon ammattitaitoisen valmennuksen pelijohdon lisäksi. Ja saatiin sitten siinä sopimuksia jo kauden kuluessa, ennen kauttakin jatkosopimuksia. Pitkarin Antti muun muassa teki jo ennen kauden alkua. Sitten nämä tuota niin, avainpelaajiin lukeutuvat Isokedon Teemu teki 2 vuoden jatkosopimuksen ja optio päälle. Ne täältä paperista löytyy, mitä tuolta saa varmaan jokainen niin kauan kuin riittää. Otan tätä muutamia nimiä esille. Hylkilän Markku, jonka kanssa sitten vähän pitempään neuvoteltiin. 2-vuotinen Itävallan Jouni. 2 vuotta Antisen Jukka, Pukkisen Henri. Ja Heinikaisen Sami otti vastaan sen optiovuoden siitä sopimuksesta. Ja Suorauhan Juha myöskin jatkaa 1 vuoden. Siitä noita runkopelaajia, joiden kanssa sopimukset syntyi kaiken kaikkiaan aika helposti, mutta sitten tuota niin, sen jälkeen alkoi sitten miettiminen siitä, että miten me joukkuetta mahdollisesti vahvistetaan ja neuvottelua käytiin useiden pelaajien kanssa tuota niin, ja Kemppaisen Jonnen neuvotteluihin liittyy totta kai aina myöskin se, että hän pelaa meidän superpesiksessä, joten se on luonnollista, että Jonne pelaa sen 2 vuotta nyt vähintään, mitä on tuossa seuraorganisaatiossa töissä ja käyttää sitten ne hyvin ansaitut vuosilomat niin siihen, että pelaa pesäpalloa kantaa tai maailmassa. Näinhän se menee. Että virkavapaata tai toimivapaata niin ei tarvitse anoa, että sillä tavalla on sovittu niin pesäpallon takia sitten toiminnanjohtajan tehtävistä. Näin. Keppi ehti pelaa meillä 4 vuotta tuossa ykköspesistä ja tuota niin, sopeutui paikkakunnalle, oli täällä töissä tuota tykistöprikaatissa Sotkalla myymässä huonekaluja ja rahtaamassa niitä ja tutustui ympäristöön niin edelleen, että sekä pelaajaksi tuohon tehtävän on helppo palata ja tuota niin, kyllähän mä silloin ajattelin, että on Kemppi lähti tuota niin, kehittymään tuonne pattioille superpesikseen, että kyllä varmasti helpostikin voi tulla se aika, että herra palaa tänne ja se toteutuu nyt sitten jo sen 2 vuoden jälkeen, mistä mä oon erittäin iloinen. Uskon, että hän tuo tuon seuratyön lisäksi niin myöskin pelikentälle niin kukukoppi ja niin edelleen oman merkittävän osuutensa ja omalla tekemisellään on esimerkkinä nuoremmille pelaajille. Samalla tavalla, että tarvitsee elävää kuvaa. Joo, kyllä tämä sananvalta on kaikista kovin homma.